No niin, morjesta vaan. Tämä Anthropicin Claude-perheen esittely jatkuu. Mulla on tässä tämä Claudein PowerPoint, eli vanha kunnon Microsoftin sotaratsusäänyt tämmöisen maailman parhaan tällä hetkellä tekoälykäyttäjän. Ja tässä tämä voi laittaa tekemään niin kuin nämä Microsoftin OpenAIin Copilot teki, eli laitetaan tässä niin kuin vaikka tämä tiivisteleen tämä taustalla ja voi niinku promptata, mutta tämä on niinku vähän tämmöistä OpenAI-ajattelua, että tämä ei ole kovin kova. Tämä koko dekki on itse asiassa tehty uudistettuna mun vanhasta kuvamateriaalista kaupallisesta yhteistyöstä ja tosiaan samalla tein koko tämän niinku visuilmen muutoksen ja tuossa on nyt se tämä mun nyrkkikuvani on vielä vanhaa värimaailmaa, pitää sekin sitten uusia varmaankin. Ellette nyt sitten ole ihan rakastunut siihen, niin pidän sen ehkä sitten. Ja tein tässä demon loppuvaiheessa, eli pyysin tätä tekoälyä tekemään mulle uudet thumbnailit näille YouTubelle ja myös sitten niin kuin näissä hienommissa kanavissa aina ollutkin, niin Spotify nämä 4 pikkuruudut myös. Ja tässä meni vähän aikaa. Sitten mä pyysin tekoälyn ajaan itse asiassa tämän Clouden in PowerPointin, vaikka tämä voisi vetää ihan Cloud Codessa tai mistä tahansa muutenkin tämän verkostoanalyysin, että mulla on noin 10 000 LinkedIn-seuraajaa ja 7835 ensimmäisen tason kontaktia ja mä olin vähän yllättynyt, mulla on itse asiassa eniten CTO, eli siis Technology Officereita, toimareita melkein kans 1976, hallituksen puheenjohtaja 335 ja CFOita vaan 177. Tosin tuossa nyt on Finance Directorit ei ole mukana, eli kyllä toi tuosta niin leviäisi ja samoin toi strategiapäälliköt ja sittenhän johtoryhmissä on muitakin mukavia ihmisiä, HR-pomoa ja sitten on yleistä hallitusammattilaista, joita mulla on varmasti satoja tuolla. Mutta tämä tein tällä ihan PowerPointilla, Cloudin PowerPointti. Sitten tämä jaksojen maailma, tässä oli ennen mun tämmöinen niin jaksokaroselli, eli näitä thumbnaileja, mutta tämän sitten Cloudin PowerPointin mielestä tämmöinen olisi niin tyylikkäämpi tekstuaalisesti. Sitten tässä on tämmöinen kaupallinen yhteistyöpari Kanatu, timanttia kalliimpi ihmeaihe ja vähän niin kuin miten niitä toteutettiin. Eli käytännössä niin noin 3 viikossa näitä, ehkä 2 viikossa saa ulos siitä päätöksestä tehdä tämmöinen kaupallinen pitkä yhteistyö mun kanssa. Ja sitten toi toinen on sitten Fortum, oli tosi hauska tämä Heikki Keskiväli siinä, jonka kanssa mä sitten menin myös niin kuin ihan yksityishenkilönä tonne Omahaan kattoo Warren Buffettia. Sitten tässä on tämä yleiskalvo, tämä ei ole niin paljon muuttunut, mutta miksi ihmiset yleensä tilaa ja multa näitä kaupallisia yhteistyötä, niin tietysti saa todella hyvää näkyvyyttä Suomessa ja todella usealla alustalla. Ja sitten nämä avainluvut, eli 40 000 tilaajaa, tubea ja podcastia ja 7 miljoonaa nyt kaikilla alustoilla ainakin on katseltu näitä hommia. Sitten yhteistyömyödyt, tämä keksihän tää oli hauska tämmöinen vähän niin kuin SaaS-paketti, eli perus, eli tämmöinen mainos. Tuossa muuten virhe, pitäisi olla tuo 500-tonni, fiksataanpas se siitä. Noin, ja sitten tosiaan tuossa tämä premium-paketti on tämä sitten kaupallinen yhteistyö pitkässä jaksossa, ja strateginen yhteistyö, näitä nyt ei vielä ole, mutta hyvin voisin tehdä kyllä. Sitten tässä on tämä pitäisi muuttaa logoiksi. Tässä muuten huomasin, että tämä ei ole kovin hyvä käsittelee logoja tai kuvia, eli tämä tykkää, että ne niinku tiputellaan itse sinne, ainakin tässä vaiheessa, että täytyy siihen niinku katsoa joku systeemi, että näähän voisi vaikka niinku erilliseen kansioon tiputella nämä logot jollain skriptillä ja sitten tehdä. Mutta tämmöinen ihan näpsäkkä uudistus, niin mennään sitten näytetään, kuinka tämä toteutettiin. Joo, eli tässä on tämä mun vanha visu, eli mun mielestä ihan nätti, mutta tässä niin näkee tämmöisen tyypillisen setä-homman. Nyt mä laitan tämmöisen promptin, eli teet tästä parempi ja moderni ja sitten en antanut oikein kontekstia, että millä tavalla parempi. Ja tuossa sitten aikaisemmin näitte, että tämä Cloud Cowork, mikä tässä on nyt työjohtajana, niin sillä piti valita yksi tiedosto,
kansio, mihin se saa tallennella näitä välitiedostoja. Ja aika sekavaa kamaa. Ja nyt tästä leikattu vähän aikaa pois, niin se on luonut nämä ekat sivut. Ja se vähän fuskas sillä, että se poimi semmoiset sivut, joihin ei tarvittu kuvia. Ja tässä myöhemmin nähdään miksi, koska tässä versiossa tätä Claude PowerPointia, niin tämä kuvien hallinta on vähän heikko. Eli se pitää tuolla erikseen käydä Claude Codessa tai Claude Coworkissa sitten toteuttaa. Mutta ihan nätti perusleiska. Sitten mennään tuonne Claude Code puolelle, ja tässä oikeastaan Claude chatilla tehty tämä tämmöinen niin sanottu MD-file, Markdown-file, jossa mä pyysin sitä pohtia vähän syvällisemmin, että millainen tämä Sami Miettinen neuvottelijabrändi voisi olla, ja minkälainen sitten siinä on esimerkiksi tämä visuaalinen ilme ja tämä Violetin sävyt, jota mä oon nyt tässä käyttänyt vuosien varrella. Ja sitten se vähän mietti sitten minkälaista setupia on, ja kävi kaikki noin mun jaksot läpi. Tässä mä tein tämmöisen Hoxhuntin Markus Haavinkaa, kun puhuttiin tekoälykoodasta huipputaso, tuossa näette mun vanhaa tätä leiskaa. Ja sitten mä huomasin, että eihän pitää näin antaa ihan tämmöisenä värikoodina, heksikoodeina nämä mun värit, ja pyysin sitten kaiveleen ne tuolta mun Sami Miettinen skills.mdstä, johon mä määritellen nämä väripaletit. Ja sieltä se niitä sitten kaivelee ja sitten suosittelee tämmöistä tietynlaista skriptausta, että miten mä näitä kuvia voisin tehdä. Ja nyt päästään sitten tähän dekkiin, jonka tuossa aikaisemmin tehtiin, niin nyt mä pyysin sitä vaihtaa nämä värisävyt tuohon niin kuin viralliseen. Ja sitten sit mä pyysin, että lataappa tuosta tiedostoja ja laitoin ne vielä liitteeksi. Ja tässä sitten huomataan, että tämä nyt ei kelpaa tälle Clauden PowerPointille tässä vaiheessa, eli se ei tykkää, että tuohon chattiin niitä laitetaan. Ja sitten mä tässä hyväksyn, että lisätään kalvoja ja dangerously always allow, niin tämä on tämmöinen juuri mitä ei kannata tehdä niin kuin noobitasolla, eli siinä sitten, jos se kyselisi myöhemmin, että lisätäänkö kalvoja, niin se ei kyselisi multa mitään lupia. No tämä nyt ei kovin vaarallista tämmöinen kalvon lisääminen. Se lisää tähän nyt sitten mun pyytämät thumbnailit näistä viimeistä 3 jaksosta, ja sitten mä myös droppasin tämän LinkedInin datan sinne, eli 7800 ensimmäisen tason yhteyttä, ja sitten mulla on 10 000 näitä seuraajia. Ja nyt sitten nämä kuvat pitää tässä vaiheessa niin kuin droppailla tänne niin kuin käytettäväksi tähän PowerPoint-tilaan, niin sitten osaa niitä tehdä. Tuossa mä niin kuin luulin, että mä voisin tähän niin kuin itse niin kuin upotella ne, mutta ei se niin mennyt, vaikka se vähän semmoista vihjailee. Ei kannata näin tehdä. Mä huomasin vaan, että mä voin niin kuin dropata nämä kuvat tähän niin kuin päälle ja sanoa, että laita ne itse sinne. Ja tässä nyt sitten vähän kuuluu kredittejä, koska se joutuu tarkastaa, että mikä kuva on missäkin ja laittaa sen oikeaan paikkaan. Eli tässä vasemmassa osassa screeniä on nämä YouTuben kuvakkeet ja sitten on Spotifyn kuvakkeet, tämmöiset 4, joita mä sitten päätin, että ruvetaan nyt tekemään niitäkin kuin isot kanavat, koska aikaisemmin mä en niitä manuaalisesti jaksanut laittaa, mutta ne syntyy tuossa noin niin kuin puoliautomaattisesti. Ja tosiaan nyt tämä mun LinkedIn-kontaktikin on analysoitu, ja jännittävästi mulla on eniten CTOita, eli Chief Technology Officereita 1024 tässä mun ensimmäisen tason verkostossa. Sitten mä huomasin, että mähän voin tässä editellä itse samaan aikaan, kun tämä Claudein PowerPoint tekee, että toki voi tehdä jotain muutakin, maunoa vaikka ulkoiluttaa tai muuta, mutta tämä ei niinku sinänsä mene rikki siitä, jos samaan aikaan itse editoi. Toki voi niinku olla tekemässä samaa, mitä tämä Claudein PowerPoint tekee, niin sitten se saattaa haittaa menoa. Näin, no mutta nyt siihen sitten syntyi se ensin väärin ymmärsi, että tämä Martin Paasin jakso olisi uusin, niin sitten mä joudun sille sitten kertomaan se, että luen ne kuvista nämä uudet otsikot ja muuta. Muuta sitten nämä jakson numerot ja tekstit samalla, ja sitten tosiaan mä itse manuaalisesti tässä siirrän tonne niin kuin alemmaksi, mun mielestä vähän nätimpi noin toi vasen reuna. Ja näin tästä sitten tuli, ja sitten tämä tekee tämmöistä niin kuin vihreitä tikkejä, että mikä onnistui ja menikö niin kuin maaliin. Aika nätti mun mielestä. Ja sitten tosiaan
tätä katsoo, niin ihan tyytyväinen on tähän, niin kun, ei tässä mennyt käytännössä kuin päivä. Tuossa viimeisiltä sivulta puuttuu noin logot, ja tosiaan ne pitäisi sitten niinku erikseen tähän peistetä tai sitten ohjelmallisesti laittaa johonkin kansioon ja sieltä tuupata tähän. Ehkä mä teen sen sitten sormiharjoituksena myöhemmin. Aikas nätti systeemi. Joo, eli mun mielestä tähän voi niinku lopettaa, eli mä oon mun mielestä aika noheva tämmönen tekoälyn käyttäjä. Nämä kaikki Officen työkalut Anthropicilta, eli Cloud Cowork, Macillä pyörii nätisti, tietysti tietokannoissa. Cloudin PowerPoint, jossa mä tätä on demonnut, ja Cloudin Exceliä. Sitten tietysti Cloudikodet ja Perplexityt ja Antigravityt Googlelta ja kaikki niin kuin mahdolliset koodausalustat, niin alkaa olla jo kohta hyvin hanskassa. Ja tosiaan mähän täällä Transit Corporate Financeissa investointipankkiiri, eli siellä jos on niin kiinnostaa yrityksen myyminen varsinkin, niin kollegat hoitaa sitä prosessijohtoisesti, mutta mun kautta saa kyllä yhteyttä niihin. Mahtavuutta, kun olet tänne saakka katsonut tai kuunnellut, laitahan palautetta. Tossahan löytyy noin mun yhteistiedot. Mä tykkään WhatsApp-viesteistä. Ja sitten kyllä siitä on hyötyä, kun tilaatte tämän brändiuudistetun neuvottelijakanavan. Eli Sami Miettisellä googlaa tai neuvottelijalla, niin sieltä sitten ne löytyy ne 100 jaksot. Kiitoksia, ja saa laittaa tosiaan ehdotuksia, että mitä muuta haluaisitte oppia tekoälymaailmasta tai mistä tahansa muustakin. Kiitoksia, moi!